Ihan muutama kommentti minun puolesta, paitsi että kiitän esiintyjiä ja yleisöä, että täällä on ollut todella monipuolinen hyvä porukka paikalla. Asiahan on mitä ajankohtaisin, koska niin kuin tiedetään, hallituksessa valmistellaan uutta alkoholilakia ja keskustelu käy julkisuudessa hyvin vilkkaana. Täällä on esitetty hyvin paljonkin kovia faktoja monelta kannalta. Kun niin kuin sanoin, järjestävän seuran eli THL lakimääräinen tehtävä on nimenomaan kantaa murhetta suomalaisten terveydestä ja hyvinvoinnista, sairauksien ja sosiaalisten ongelmien ehkäisystä, niin tietysti THL ja tämä seminaari lähtee erityisesti siltä näkökannalta. Ja myöskin THL ja meidän käsitys on hyvin paljon se, että vaikka niin kuin tässä äskeisessä kuvassa ja niin kuin Pia korosti, tässä on kovin monella taholla tehtävää, niin ehkä erityisesti nyt sitten THL valtion palvelijana tehtävänä katsoa, mitä valtiovalta, mitä julkinen puoli voi tehdä. Ja taustana on se, että yhteiskunnalla on tietty oikeus, tietty velvollisuus osaltaan toimia ja toimia vaikuttavasti, mutta järkevästi, ja sitähän täällä pohditaan. Hyvin monessa esityksessä on korostettu sitä, että on vahvasti näyttöön perustuvia, vaikuttavia toimia, sitä on vaikea kiistää. Se liittyy tähän kysymykseen yhteiskunnan säätelystä, mikä on järkevä tasapaino, siitähän keskustelu käydään. Ja näitä näyttöön perustuvia, vaikuttavia toimia, niitähän käsiteltiin nyt sitten tässä loppupuolella, eli Tuomas puhui näistä yleisistä keinoista, Esa sitten saatavuudesta ja monopolin merkityksestä, siihen liittyvistä asioista, Marjatta mainonnasta. Ja sitten luvanvaraisuus Kari Valviran puolelta ja sitten tämä viimeinen väkivalta. Minun kannaltani, kun en ole järjestyspuolta ja Valviran puolta niin paljon katsonut, minusta tämä Karin esitys oli erittäin kiintoisa ajankohtainen siinä mielessä, että aivan ilmeisesti on asioita byrokratian purkamiseksi, joka on niin kuin suosittua ilman, että sillä olisi merkittävää vaikutusta alkoholin kulutukseen. Ja ne on tietysti asioita, joita tässä erityisesti tulee tarkastella. Mutta sen sijaan sellaiset muutokset, jotka selvästi ja tutkitusti lisäisivät kokonaiskulutusta, niin kyllä meidän tutkijoiden mukaan ne selvästi myöskin lisäävät sitten haittoja ja yhteiskunnan rasitteita, eivätkä olisi viisaita eikä sellaisiin pitäisi mennä. Ja myöskin, niin kuin tässä osittain kuultiinkin, niin tällaiset toimenpiteet selvästi olisi vastoin sitä valtavirtaa, joka maailmalla on, jossa alkoholi nähdään yhä enemmän niin kuin terveys- ja kansanterveysasiana ja monella tavalla tehostetaan alkoholipoliittisia toimia. Tässä kuvassa on kai jotakin taustaa vielä tästä aiheesta ja pidemmittä puheitta. Suur kiitos kaikille ja hyvää päivän jatkoa ja kevään jatkoa. Kiitos.